Wellness-setti ja miten tää on suunniteltu ja laitettu tällaiseen ihanaan pakettiin. Ensinnäkin tässä on mukana tämmöinen ohjekirjainen. Tää on englanninkielinen, mutta tää on sitten saatavilla myös suomeksi. Täällä on QR-koodi, josta sen voi sitten ladata suomenkielisenä. Mutta näin se käytännössä tapahtuu. Täällä on ihana diffuuseri, joka on Wonderbliss. Tuttu monelle kuukausitilasohjelmasta, koska siinä saadaan lahjaksi, mutta tää on pinkki, eli ihanan värinen. Ja sinne me laitetaan öljyä, jonka nimi on Cozy Chai. Ja sitten me aloitetaan hemmottelu. Ja hemmottelu lähtee tietenkin liikkeelle Cozy Chai vartalo tossa voista. Hierotaan sitä sääriin ja käsivarsiin, rinnalle, ihan mihin nyt haluaakin. Tää on aivan huippu. Tää on saatavilla myös erikseen joulukuvastosta ja yleensä on saatavilla vain ja ainoastaan joulualla. Ja sitten seuraavaksi me lähdetään hoitamaan meidän kasvoja. Ja siihen on tämmöinen hiuspanta, joka tietenkin laitetaan suojaksi. Ja aloitamme hoidon, ei me olla tuolla, vaan tällä. Eli minttuisella kuorinnalla, mun yksi lemppareista. Joka viikko tätä itse käytän. Ja kun on kuorittu kasvot, niin laitetaan hiili, naamio. Ja tää ei ole saatavilla nyt kun tässä kokoelmassa, joten olen aivan innoissani, kun nyt minulla on se. Ja se on aivan ihanan tuntunen kasvoilla. I love it. No sen jälkeen, kun me ollaan meidän kasvot hoidettu, niin hoidetaan meidän hiukset. Ja siinähän on mukana tällainen spraypullo. Ja tähän spraypulloon tehdään sekoitus, rosmariiniöljy ja sitten täällä on mini V6. Eli näistä tehdään hiuksia hoitava sekoitus tonne ja sitten sitä saadaan suihkia meidän hiuksiin. No sen jälkeen kun on hiukset hoidettu, niin täällä on tällainen jäärolleri. Eli tänne laitetaan vettä. Ja sitten sinne veden sekaan sekoitetaan kopaipaa ja laventelia muutama tippa. Ja sitten jäärolleri laitetaan pakastimeen yön yli. Ja aamulla kun herää ylös, niin rullaillaan sitten kasvoille. Jotta uusi päivä lähtee liikkeelle virkeänä ja elinvoimaisena. Ja jotta päivä alkaisi hyvin vielä, niin mukanahan täällä on myös tämmöinen rollonpullo. Ja siihen sitten Christmas Spirit öljyä tehdään sekoitus tämän V6 kanssa. Ja sitten rollaillaan vaikka ranteisiin ja tuoksutellaan, jotta päästään joulun tunnelmaan. Tällainen setti! Eiks oo makee? Ja näitä tuotteitahan siis voi käyttää muutenkin kuin pelkästään tässä hemmotteluhoidon yhteydessä. Mutta tässä on tämmönen erinomainen kokonaisuus ihanaan hemmotteluhetkeen.